Mitä kuuluu? Wow! Eräs kaunis päivä mun kuvausvalo rupes savuamaan, joten nyt me kuvataan paskassa valaistuksessa. Kippis sille. Mutta Jusu, miksi et ole ladannut videoita tai pitänyt päivittäisiä livestriimejäsi? Tervehdys arvoisa Jusun katselija. Minä olen ollut hyvin laiska. Ja mä myös unohdin mun Switchin laturin Alisalle, jolloin mä en voinut striimata Animal Crossingia. Se on ainoa asia, mitä mä haluan pelata. Joo. Juttuhan on nyt se, että en mä muista milloin se oli, mutta aikaisemmin tänä vuonna me ihmeteltiin, kun Toto piti semmoista vinkuna ääntä, kun se hengitti. Ja sitten se yski, joten me vietiin se eläinlääkäriin ja sille annettiin viikon antibioottikuuri, joka sillä hetkellä auttoi. Mutta nyt mä huomasin, että se jostain syystä pitää sen nokkaa tollei auki. Joten heti kun kello on 12, lähdemme kohti eläinlääkäriasemaa. Se Toto kylpyy. Meetkö? Höksyy, meikö se kylpyy? Puuttuuko juuri sinulta jännitystä elämästä? Fordi antaa aina jännitystä, että päästäänkö perille vai ei. Ja kuin taikaa. Moottorin vikavalo ei pala enää. En tiedä miksi se sytty. Mä kerkisin ajaa täällä 3 tonnia, moottorin vikavalo päällä ja sitten se sammu. Me menemme moikkaamaan Möls ja Mopot Valkeakosken kuuluisalle puistogrillille. Mulla on ollut semmonen traditio, että aina kun mä menen moikkaan uusia tubettajia, mä en oo nukkunut ainakaan vuorokauteen. Se on nytkin totta. Me tehtiin näin Juhiksen, Hurhurin, Mauttoman Jienan kanssa, niin jatketaan tätä traditiota, että nyt olemme syöneet burgerin Mölssin kanssa, eli burgeri söi burgerin. Katso, sinä olet sinä. Me tehdään kakku. Mä unohdin voidella sen jutun, mihin toi laitetaan se kuppi. Joten tää epäonnistuu aika vitusti, mut ei se haittaa. Kello on 13.48. Sano hei hökälle. Jep. Siinä meillä on Totolle häkki. Ja nyt me lähdetään viemään sitä Pohjolaa. Voi toista. Voi meidän pikku Totolla. Tässä meillä on lääke Totolle. Eli yksi tippa suoraan suuhun 2 kertaa päivässä. Tosiaan, mikä homma Totolla on nyt, niin siellä todettiin, että todennäköisesti se on vaan se, että Toto on ruokkinut muita lintuja oksentamalla, koska niillä on 2 poikasta siellä pesässä, niitä ruokitaan oksentamalla. Ja sit se on taas vetänyt sitä oksennusta väärään kurkkuun ja sit sillä on kurkku tulehtunut, mihin pitää antaa antibioottikuuri. Mutta jos ne oireet ei lähde pois tällä antibioottikuurilla, niin sit se voi olla sieni-infektio, jolloin siitä pitää kai ottaa röntgenit ja sille pitää antaa jotain eri lääkettä. Että toivotaan, että me selvitään nyt tämmöisellä. Mutta aina kun mä oon käyttänyt Totoa lääkärissä, niin sitä on sanottu söpöksi ja hyväksi pojaksi, ja ne sanoo, että Toto on äärimmäisen hyvässä kunnossa. Toto? Suukku auki. Okei. Okay. Meillä on täällä Hökäle. Ja Hökäle, me olemme saaneet sinulle paketin. Täällä on Hökäle teille linnuille hienoja yllätyksiä. Oletko Hökäle valmis? Tästä Hökäle tulee tykkään, katkaa tätä. Tää on tämmönen silputtava pallo, maksoi jonkun euron. Ne saa silputa tän ja täällä on kilikello. Mä näen jo sen ilmeestä, kattokaa sitä. Se on silleen, että se pitää ääntä. Mikä juttu? Ja jos jotain vielä kiinnostaa, niin tässä on ne vauvapapukaijat.